Se on perjantai, kuuluisa, ja pari on puhuttu palkkapäivä. Päivä on puolessa, vielä vähän odotellaan. Mutta ei perjantai ole mikään paras mahdollinen palkkapäivä. Ei. Kouhuja! Ja tässä kaupunginjohtaja Rajahalme päivää. Joo, terve, terve! Minä soittelen nyt tässä samoissa asioissa kuin äikäs. Joo! Minä olen nyt itse käynyt katsomassa tätä siltatyömaata. Joo, onko sulla vielä se Nissani? Mitä? Niin, muistaakos Kouhia, että kuukauden kuluttua piti olla sillan avajaiset ja itse maaherra on tulossa paikalle? Joo! Niin, tämä asia ei minulle kuulu, vaan tämä on työjohdon asioita, mutta minä huolestuin, kun kuulin äikkäältä, että työmaa seisoo sen takia, että te ette pysty toimittamaan mursketta sinne riittävän tehokkaasti. Joo, kuule, yhdessä mennään ja porukalla tehdään, niin kaikki valmistuu aikanaan. Palaillaan. Halo. Maanantai olisi parempi. Huomattavasti. Perjantai ei ole mitään. Ei se ole mitään. Kattas kukat. Jaha, siellä tulee herra iso herra, herra Kouhia. Apinoiden kuningas. Mitähän sille? Kasvataan perkeleen tärkeitä asioita. Tässä on palkat. Jumalauta, täällä on liukas. Älä vaan ittees tilaa.